luontoideo on tavallisen tallaajan arkipäivä, luonto incorporated. Että otetaan luonto mukaan tähän tavan ihmisen arkeen. Joten nyt käydään vähän katsomassa, löytyisikö tuosta lähiluonnosta jotain ruoalla, että on sopivaa. Ei tarvitse lähteä kauppaan asti. Kauppa on semmoinen pari kilsaa ja luonto on semmoinen pari metriä. Ajatteletteko te, mitä mä ajattelen? Totaalinen suunnitelmien muutos. Sadekeli. Ei jaksa mennä mitään. Mut meidänkin soittaa pianoa. Niin voitte kuunnella. Mun soittaa sillä aikaa. Katsotaan, jos tulee jotain hyviä. Thank you.
Siellä vielä niin kuin sataa tai sillä, että tajusinkin, että mulla olikin parvekkeella ollut kasvamassa salaattia, niin mä sain siitä sitten salaatin tähän annokseen. Ja sitten mietin, mitä mulla olisi täällä niin kuin säilöttynä tai kuivattuna jotain, mitä mä voisin lisätä sillä kasvispuolta tuohon annokseen, jossa on siis nyt tehty tuoretta hummusta ja riisipalleroisia ja semmosia riisikakkusia. Niin kuin, jota mä lämmitän tuossa kookossoijakastikkeessa. Niin siihen tulokseen tulin, että hain näitä salaatinlehtiä, ruhtinaalliset. Sit saa pikkasen raikkautta siihen. Ja sit mä ajattelin, että laittaisiko näitä nukkosia, mitä on kuivannut, jotenkin. Mä en tiedä, sopiiko ne tuohon riisikastikkeeseen, jos mä pilkkoisin niihin pieneksi, laittais sinne kastikkeeseen. En tiedä oikein. Musta tuntuu, että siinä tuli sellainen koostumus. Tästä olisi voinut tehdä jotain pestojuttua, mutta en mä enää käytä noita koneita. Mut sit yksi juttu vielä. Nimittäin tämmöiseen ruokaa sopii todella hyvin marjat. Jotain mistä saa sellaista, riippuu mikä fiilis on, haluuko oikein sellaista kirpeyttä, haluatko vähän niinku sellaista niinku makeampaa, joka on sit taas silleen niinku tavallaan tukee sitä annosta. Vai haluatko, että se niin kuin nostattaa sitä. Me otin semmoisen vähän välimaaston, joka enemmän ehkä tukee. Ja sitten myös tuo sitten sellaista särmää, puolukat. Niitä silleen, näitä ehkä laitan sitten kohta, kun on jo lämmennyt noin riisihommat. Niin laitan varmaan näitä siihen pannulle vielä sitä sulavaa. En tiedä, syöksä otat hummusta niin kuin jotain keittoa vai... Pitäisikö mun tehdä niin kuin noita nokkoslettuja? Tein eilen semmoisen isolle. Täältä kaatosateen keskeltä. Vielä päivittelen tähän videon loppuun, kun podcast tulee kesken, loppu tallennustila tai kakku, niin tätä mä tarkoitin. Mä olin tehnyt sinä aikoina tämmösiä isoja lettuja. Mä mietin, että teekö mä taisin itse asiassa tehdäkin tollasen nokkosletun, mutta tää oli nyt se, mitä mä tein tässä videolla. Sellaista. Kiitos!